Oliko tuo ihan jampak? Minä tiedän, kun sulle oli pöllikammatkin Irvin. Ei se ollut jampava. Kuka lie? Se oli Oulussa imitaattori. Se on ryyhyranta. Elsa, olet kohtalon lapsi, rakas tyttöni mulle. Tää on lauluni sulle. Anne, mäpä kaivan tuosta. Hop! Kato kun mä tein lukuisen kovaa levyä. En jatka. Pitääköhän noista maksaa tekijäoikeuksia? Vituuttaa kauan. Jos ne maksetaan, niin maksetaan pois. Kyllä. Niin, en mä muuta vaan, että niille joillekin. Kyllä. Kerro. Ei tarvi. Minä Antti Hanna-kappelin faneina sanoi, että ei tarvi. Ja tämän Ilmaroi Kiannon kans synnyin lapsena, missä on Ilmaroi Kiannon Uhojanlinna, niin siltä alueelta synnyin lapsena sanoi, että minä nostan sitä hattua, kun sä ymmärrät, mitä tarjosi. Joo, minä tiedän siitä paikasta jotakin ja tässä on semmonen pieni kytköskin olemassa tähän Ryysyrantaan sitä kautta, että tässä yksi minun jälkeen tullut, tai otapa nyt, en mä viiti täällä ihan kaikkia sanoa, mutta miten minä tämän muotoilen? Hetkinen, ottakapa, nyt pitää miettiä, että ei tule liikaa sanottua. Siellä on lapsia luteita päivä, siellä saa lapsia pellava päivä. Niin meinaa vaan se aito tila, missä se Ryysyranta oli, niin nämä on veljeksiä nämä kaverit, joka pitää semmoista paikkaa kuin Ryysyranta kommandiittiyhtiö tuolla samalla suunnalla sitten, niin tämän, sanotaanko niin päin, että tämä velipoika soitti sitten myöhemmin Popedassa kitaraa sitten, kun tämä arvovainaa kuoli lavalle Södarin saatuaan sitten, niin tämmöisiä tiettyjä kytköksiä, miten minä tämän muotoilisin? Ei ole, ei pätkääkään ole. No, ei kannata ihan hirveästi väittää, mutta tarkoitan vaan, että tämä Ryysyranta on nykyisin semmonen matkailukohde, jossa on kuitenkin ollut tämä, jota Irvinen teki biisin sitten tästä kyseisestä paikasta, joka tuli kuuluisaksi vaan sillä, että Irvinin totesi, että hän ei ikäpäivänä olisi tehnyt sitä biisiä, jossa olisi käynyt ensin katsomassa sitä, että missä olosuhteissa nämä kyseiset ihmiset siellä Ilmarikianon nurkilla asustelevat. Ei pidä kyllä se pitää paikkaansa, mutta Ilmari Kianto asuu siellä muualla. Ja missä on se saatana kapakka ja muuta, niin niistä ei ole mihinkään. Mulla on itelläkin synnyinseutu siellä samalla nuokalla pölli. Joo, minä taas en ole koskaan edes käynyt siellä itässä muuta kuin ihan ohi mennen. Mutta tiedän tuo historia oikeastaan vähän tarkemmin siinä mielessä, että on joskus Hammarbergin kanssa tuosta asiasta jopa väännetty kättä ja se tippasi ilmeessä sanoi, että ei hän olisi koskaan sitä biisiä tehnyt. Jos hän olisi siellä käynyt ensin ja sen jälkeen tehnyt biisin, se oli sen verran kurjaa katsottavaa silloin 60-luvulla se juttu, kun eli siellä puu- ja kuorenrauhassa sitten ja kuitenkin niin se oli vähän semmonen, voisiko sanoa semmonen suomalainen selviytymistarina niissä olosuhteissa. Pitää paikkaansa. No on se hauppakin käynyt tuoma vetämässä, mutta
Mä oon syntynyt kuule Pelli siellä justiinsa sillä kylän nokokilla saatana. No, ei saa kiroilla. Ollaan nyt näin, mutta mä oon syntynyt siinä kulmilla. Moottorissa hakattu homma, mikä tuo? Kyllä joku rupes nyt sahaamaan tuolla. Tappa sahaa. Entä ei kuulosta niinkö moottorissa haamassa tuolla? Ei tuo kyllä ollut moottorissa. Sitten se oli se Saharan mies ilman bensaa. Moottorissa ajaa Venäjän tulli, issi on rikki, ihan paskana OR-keskus on ihan paskana ja höylä on tukossa ei niinku mihin. Rahaa jo mies. Mikä se höylä on tukkinut? Minä purut. Purut, ne on tukki. Joo. Ihan ohi menneen tässä vaan, että ettei sulla joku paikka halakiapuuseppa, niin käväisi siellä kusella nyt heittää se keppi vettä. Kyllä me tässä ootellaan, niin mä tässä ohi menneen kysäisin vaan Jussi Faaro tai Juliet Foxrottia, että olisiko se tuolla äänessä, eli tämä J-hävä. Ei oo kuulunut kuin iltapäivällä viimeksi. Joo, se on kiireinen mies. Semmonen naisi. Joo, tosiaan se on perjantai-ilta. Oli unohtaa, että nuorilla miehillä on ihan muut ajatukset päässä, mutta kyllä se tänne yleensä palaa, kun alkaa tuo uomuyö tosta tulemaan. Muuten siihen, että vaikka oot syntynyt sieltä, niin et puhu sillä, että uomuyö. Eikä puhuko pinna. Ei, se on kato, jolla kullakin alueella on aina oma semmoinen leimansa, mutta se ei ole sinun enää jäänyt, että sä oot varmaan tullut sieltä varsin nuorena pois sieltä Suomussalmelta. Ei puhu Topan kanssa pinnoon, niin mitä Hoppa sanoo? Että JF:stä on tullut kuullut se 7 jälkeen, kun mäkin lähdin ennen 7, mutta mä en oo sen jälkeen. Silloin oli yli 6 aikaa äänessä illalla. No, se mitä Pelli sanoo. No itse asiassa ei mulla mitään ollut. Se oli jotain semmoista, joka jo meni ohi, että antakaa olla vaan. Ei kun anna Pelli tulla. Nuorena ei olekaan tullut sieltä Suomussalmelta pois. Mitä? Niin, minä sitä sinusta, että sulla ei ole se murre jäänyt sieltä päälle sitten ollenkaan, että sä oot tullut siitä päätellen nuorena ulos sieltä Suomussalomelta tänne Oulu, tai mihin sä oot lähtenytkin sieltä. Ai, on mä kainnos tullut toisen, mutta Pohjanmaalle. 13-vuotiaana. Sitten, mutta siinä on vaan Pelli semmonen, että minä oon omaksunut tämän vähän kaikkien murokseja semmoiseksi, että minä vaan Pellin kaikkia semmoista. Niin meistä tahtoo itse kukaanenkin olla, että tämä tiedotusvälineet ja muuten ne tarttuu tuonne päänuppiin sitten, mutta mikä ei ole niin oululaisen kuin, eikö hesalainen kuin oululainen, joka muuttaa tuonne Helsinkiin sitten ja siellä tuo stadi tarttuu tuonne Lahkeisiin. Miten sinä sanot siitä, että josko oikein kannon mukaan, että ruvetaan vetämään tästä, että tässä minä lähden tuossa Kainuuseen, niin mä kun tuun takaisin 2 viikon päässä, niin mitä se sanoo siihen? Kun meet alkoi, niin Votko otteli ostoa. Kun mä menen Kainuuseen. No, eikä sitä muullakaan kielellä voi siellä tilata sitä votkoa. Votko on luohualla. Juu, mutta eikö ne vähän sillä muuta ooksi kuitenkin tuolla Kainuussakin, mutta kun mä en oo sieltä, niin en mä osaa sitä murretta, niin sano. Kyllähän tuossa osaa niinku tehdä vähän kaikkia. Mä löysin tuossa semmosen ihan hyvä metallibändin oikein vanha kyllä on semmonen vuodelta 98, mutta se on niinku oikein samanlaista. Sitä kuuntelee kyllä mieluummin mitä jotain Hanolle jatsia. Joo,
näki muuta